Tervehdys arvoisat katsojat. Tässä on nyt iltapalaa, mistä molemmat tykätään. Eli tuossa on kaurahiutaleita. Nyt oli noit S-kaupan kaurahiutaleita, ne oli edullisia. Niin tähän laitetaan sitten sopivasti sokeria. Ja sitten maitoa. Silloin kun mä olin pentu, niin ei ollut ikinä tähänkään maitoa, että vettä. Vettä oli ja joskus ei ollut sokeria, että piti panna palasokeria, mutta hyvin se meni kun nälkä oli. Ja tämmönen iltapala nyt on tässä sitten. Joo. Tässä on kivasti kaloreita tässä. Kaurahiutaleessa ja vähän sokeria kylkeä ja maitoa. Kyllä täällä pahin nälkä lähtee näin illalla. Mutta tämmösiä herkkuja. Onks kellään muulla samanlaisia? Eli kaurahiutaleita, sokeria ja maitoa.